Moi moi, mä oon Ossi Mäntylahti ja mä haluan kertoa teille pari sanaa huonosta tietotekniikasta. Huono tietotekniikka on mun mielestä työpaikkakiusaamista. Huono tietotekniikka on sellainen asia, mikä tuhlaa meidän tuottavuutta, haittaa työntekoa, tekee työnteosta epämiellyttävää. Ja mun mielestä työnteon pitää olla oikeasti kivaa ja hauskaa. Ja jos me tehdään tietotekniikka kuntoon, niin se voi olla oikeasti sitä.